edelleen yhdessä. Minun tangomuistoni liittyy vuoteen 1967. Olimme nykyisen mieheni kanssa nuoria ja tapasimme edellisenä kesänä. Sitä seuraavana talvena takamaan seuratalolla soi Esko Rahkosen laulamana Erottamattomat. Olimme hyvin rakastuneita. Toisiimme liimaantuneina tanssimme, emmekä muita nähneet. Edelleen yhdessä. Voi hyvänen aika sentään. Kyllä tulin niin iloiseksi kun luin Kouvolan Sanomista, että nyt saa kertoa tangomuistoja. Minullakin on niitä unohtumattomia 1960-luvun alkuvuosilta, kun osallistuin iskelmälaulukilpailuihin. Silloin ei ollut levysoittimia, ainakaan minun kotonani maaseudulla. Menimme vain Kouvolassa olevaan musiikkifatserin kauppaan. Siellä sai kuulokkeilla kuunnella haluamansa levyn. Niin sitä vaan harjoiteltiin kilpailuihin. Lauantain toivotuissa levyissäkin tuli vain puoli tuntia iskelmämusiikkia, joten se oli hyvää tuuria, jos sattui kuulemaan juuri haluamaansa. Niin sitä vaan rohkeasti osallistuttiin. Mieleeni on jäänyt erityisesti kilpailut Kansantalolla Kuusankoskella. Raimo Pihlajamaan orkesterin säästyksellä esitin Älä lähde pois -tangon. Sijoitun toiseksi, vaikka jännitin ihan hirveästi. Sieltä saamani pokaali on vieläkin tallella. Kuusanniemellä, tai paremminkin Kymintehtaan puolella, oli Sääksniemen lavalla, jota Säkäläksi myös nimitettiin, iskelmälaulukilpailut. Päätin osallistua, koska voittajalle oli luvassa Bergeman Hollannikkaat. Kotonani sanoin lähteväni laulamaan ne itselleni. Aamulla vanhemmat näkivät alimmalla vintin rapulla. Totesivat, että taisi tyttönne laulaa. Olin esittänyt Pieni pahasta ja Tyttö -tangon. Minä siis voitin naisten sarjan. Miesten sarjan voitti jo silloin tunnettu Taisto Lundberg. Hänestä tuli erittäin kuuluisa iskelmälaulaja Taisto Tammi. Kyllä hänen lahjakkuutensa jo silloin huomattiinkin. Hän esitti tangon romantikan hyvin vakuuttavasti. Niitä Bergeman Hollannikkaita valmistettiin tuolloin Kouvolan tehtaalla, ja ne olivat silloin viimeistä huutoa. Niitä ei ole enää minulla tallella. On vain muistot. Vuosikymmenet ovat vaihtuneet, jopa uusi tuhat sekä tämä Suomi 100, jota nyt vietämme ja juhlimme. Mutta muistot nuoruusajan tähtihetkistä pysyvät mielessäni kirkkaana. Nyt laulan kuorossa palvelutaloissa ja kodeissa, karaokessakin itseni ja muiden iloksi. Karaokekisoihin osallistuin myös. Laulu jatkuu ja kulkee elämäni matkalla mukana. Tyttäreni kanssa rallatellaan. Hänelle käy kaikki Robinista Erkki Junkkariseen. Laaja musiikkimaku hänelläkin.